Morjesta vaan kaikille, se on Linna taas täällä Career Modin parissa. Kävi pieni moka tossa, että mä unohdin tallentaa ennen kuin lopetin nauhoittamisen ja ylipäätään pelaamisen. Niin sen johdosta pari matsia jäi, piti sitten uudestaan. Mä simuloisin ne uudestaan, voin tuolta katsoa. Eli edellinen jaksohan pelattiin Liverpoolin kanssa tasa, mutta sitten simuloimalla uudestaan hävittiin se 2-1. Ja sitten muutenkin vähän huonommin mennyt noin matsit, mutta ei sen niin väliä. Özil oli loukkaantunut, nyt sitten kun simuloisin, niin hän on terveellä jalalla, eli hän ei missään vaiheessa loukkaantunut. Vaihdot on kuitenkin täällä. Luis Suarez vaihto edelleen on mahdollista tehdä. Wayne Rooneya 50 miljoonaa. Se on semmoinen diili, minkä mä haluan tehdä, ja me se tehdäänkin. Sen pidemmittä puheet, niin mennään tuohon Atletico Madrid-matsiin niin kuin lupasinkin. Jakso ensimmäinen ottelu on siis Manchester United vastaan Atletico Madrid. Vähän erilaista formationia, koitetaan pelata vaan kolmella puolustajalla. Toivottavasti se vähän toisi enemmän tätä hyökkäyspeliä mun otteisiin. Tulee pallon kanssa edelleen. Tuo sieltä hyvin palloa alueelle, nyt Lukas möhlii siellä ja nimi möhlii vähän myös Aubameyangin. Ja nyt on pientä rikettä, voisi tuomari viheltää, kyllä vain sieltä se vihellys tuleekin. Ja pistetään sitten saman tien Luis Suarez ampumaan tämä vapari. Suarezilla on kyllä hyvät vapaapotkut, katsotaan saadaanko heti tällättyä häkkiin. Suarez ampuu, veto on hyvä ja veto ohittaa siellä Jan Oblakin. 6 minuuttia vasta pelattu, kun Luis Suarez tekee debyytissään heti maalin. Upea vapaapotku sieltä. Suarez nätisti ohittaa siellä pelaajalla, koska lähtee se menee blokkeihin. Ja nyt saa jälleen Suarez hyvästä paikasta laukaa palloa. Pystyköhän toisesta vapaapotkusta heti tekemään maali. 24 jardia matkaa, se on hieman lähempää, mutta ohi menee kuitenkin laukaus. Özil, nyt on hyvä katko Özililtä. Pelaa sinne Suarezille. Suarez, nätti harhautus. Pelaa Turelle. Ture laukoo pallon maaliin. Mikä huikea debyytti Suarezilta. Hän tuo joukkueeseen välittömästi kovaa hyökkäysvoimaa. Hieno Berbatov spinni siitä. Yrittää Aubameyangille, mutta se tulee kuitenkin Jaja Turelle, joka siirtää vasemmalla jalallaan pallon ohi Oblakin. Suarez. 1+1 heti debyytissään. Odottaa, että kaverit sieltä tulisi vähän mukaan. Sieltä tulee Lukas. Lukas keskittää. Siellä on Jajaa! Jajaa nuppaa 3-0 jo. Kyllä huikea esitys on saman tien tullut, kun Luis Suarez liittyy joukkueen vahvuuteen. Nätti keskitys Lukasilta suoraan Jaja Turelle, joka nuppaa ottelu toisen maalinsa jo. Neymar. Pitkä syöttö sinne Aubameyangille, joka alkaa olla aika lopussa jo. Hyvä ball rolli kyllä Aubalta. Näitä pitäisi nähdä enemmän. Yrittää sinne Neymarille. Se tulee kuitenkin Luis Suarezille ja Oblakin huipputorjunta. Toinen puoli aika alkaa. Suoritetaan kuitenkin vaihto. Pierre-Emerick Aubameyang tulee kentältä pois ja tilalle tulee Anthony Martial. Aubameyang ei oikeastaan muuta ollut. Yhden kerran sävätti hyvällä ball rollilla, josta pikkuinen tilannekin kehittyi, mutta ei oikeastaan sen kummempaa verrattuna siihen, mitä odotuksia hänellä on ollut, niin edelleen pettymyksiä jatkuu. Luis Suarez kyllä heti vakuutti saman tien Manchester Unitedin kannattajat, kun hän on tehnyt jo 1+1 debyytissään. Kyllä se täytyy vaihtaa, Luissi pitää vaihtaa pois, se on parempi näin. Ja nyt on vaarallisen näköinen tilanne, mutta Mats Hummels kuitenkin pelastaa tämän, ja Cesc Fabregas saapui siis Atleticon miehistöön. Luis Suarez siellä pientä kolhua otetaan tilalle. Iheanacho. Hummels hyvin pään kanssa jälleen välissä. Hummels on kyllä erittäin upeasti näitä palloja pelannut pois sieltä alueelta, kuten tuossakin näette. Syötöt ei välttämättä mene kohdalle ja purkaukset, mutta upea puolustusta siitä huolimatta. 3-0 voitto Atletico Madridista, maalintekijät Jaja Touré ja Luis Suarez. Jaja Touré siis teki 2 maalia, ottelun tähtihahmo. Luis Suarez sai 8,1 arvosana, kun Jaja sai 8,4. Ja ollaan jälleen transfer deadline dayssä. Eden Hazard siirtyy PSG:hen 96 miljoonalla. Cesc Fabregas siirtyy Atletico Madridiin siis 66 miljoonalla. Atletico Madridin vastaan otettiin sitten 3-0 voitto. Se oli ihan
kaunis voitto. Ensimmäinen puoliaika sujuisi oikein hyvin ja toinen puoliaika oli sitten vähän hiljaisempaa. Nyt ollaan kuitenkin taas transfer deadline dayssä, eli viimeiset vaihdot on mahdollista tässä tehdä. Vähän nuorta poikaa olisi tarjolla mulle, Martin Ødegaard ja Hakim Mastur. Mastour, mitä hänet nyt haluaa sanoa. Mä vähän ajattelin, että mä ottaisin tästä Mastourista itselleni kamin, mahdollisesti tulevaisuudessa sitten ykköskamin. Ødegaardin mä saisin myös, mutta mä en tiedä, miten hän oikein kehittyy, että onko hänen kehitys mitään hyvää. Mä voisin silti hänet ottaa, mahdollisesti lainata hänet jonnekin ja ennemmin pelaa Mastouria, peluttaa Mastouria siis. Näin siinä nyt vaan käy, että tunti on enää aikaa jäljellä, mutta toi kursava diili me nyt otetaan, että me saatais sinne Luke Shawn tilalle parempi puolustaja. Shawn on ollut aikamoinen pettymys mulle, niin parempi ottaa sitten vähän vahvistusta sinne puolustukseenkin. Cityä vastaan olisi seuraava ottelu, se on Manchesterin derby. Mä ajattelin, että lähdetään tämmöisellä kokoonpanolla kuin Suarez, Martial, Özil, Touré, Ødegaard, Mastour, eli siellä on nämä kaksi nuorukaista pääsee heti tekemään debyytin tuossa keskikentällä. Luke Shaw, Zuma, Hummels, Bellerin, De Gea on alakerrassa. Kursava on siellä. Siinä nähdään vähän sarjataulukkaa. Siellä on City neljäntenä. Manu on vasta sijalla 7. Manu pitäisi kyllä ehdottomasti parantaa otteita, jos haluaa sinne kärkikahinoihin. Jaha, Borja Valero on siirtynyt Manchester Cityin. 19 miljoonaa hän taas Fiorentinasta siirtyä. Lisäksi City on hommannut sitten Frank Riberin riveihinsä. Ja tässä näkyykin sitten koko kokoonpano. Siellä on Manuel Neuer, Leighton Baines, Valero, Friberi, näitä uusia pelaajia. Lisäksi löytyy vaihtopenkiltä Diego Godin, joka ei alun perin Cityn kokoonpanoon kuulunut ensimmäisellä kaudella tässä kareerissa siis. Ja sitten mennään jo toiseen päähän, De Bruyne. Keskitys nyt on vaarallisen näköinen. Ensimmäinen puoliaika päättyy ja nyt aloitetaan toinen puoliaika. Tilalle tulee Neymar, Depay ja Lukas. Ja sitten City on valmis tekemään seuraava vaihdon. Sieltä tulee Sterling Navasin tilalle. Nyt on Neymar. Upea syöttö Depaylle. Pääseekö Depay sieltä laidastaan? Nyt tarvii vähän kavereitakin sinne avuksi. Depay. Hienosti tulee. Mitä se Suarez oikein tunaroi? Oi jessus sentään, miten se Suarez jollain kantapäällä vetää ja pallon pomppaa sinne keskialueelle päin. Godin on kuitenkin erinomainen puolustaja, että hänestä voi olla hieman haittaa siellä nyt, pelaa kyllä Valero. Upeasti, loistava Luke Shawn liukuta Klaus, upeasti blokkaa tämän laukauksen. Shawlta ei usein kyllä nähdä mitään huipputöitä, mutta tällä kertaa hän kyllä pelastaa tilanteen erinomaisesti. Lukas. Pääseekö Lukas sieltä mitenkään pujottelemalla? Upeasti Lukas kyllä haastaa ja laukookin. 0-0 päättyy tämä ottelu. Siinä muutama paikka olisi voinut olla voittomaalin tekemistä. Luis Suarez varsinkin yksi erinomainen tilanne oli. Seuraava matsi olisi sitten Eurooppa-liigaa. Simuloidaan se. Mastour ja Memphis Depay tekee maalit. 2-1 päättyy tämä ottelu. Hummels siellä saa vähän kolhua. Se ei kovin hyvä asia ole kyllä nyt, kun Chris Smallingikin on loukkaantuneena 3 viikkoa. Bayer Leverkusenia vastaan on seuraava ottelu. Mennään samalla kokoonpanolla kuin äsken. Hummels ei näköjään siinä pahemmin loukkaannut. Ja nyt se Luis Suarez heräilee sieltä jälleen. 3 maalia iskee ja Leverkusen kaatuu siis 3-1. Capital One Cup simuloidaan tästä AC Milania vastaan. Edelleen mennään samalla tutulla kokoonpanolla, joka on nyt näyttänyt jotenkin toimivan. Toivottavasti Suarez siellä iskisi maalia, mutta ei. Ei niin ei. 2-0 turpaan tulee sieltä. Matri ja Luis Adriano tekevät maalin. Tää jakso alkaa olla nyt tässä. Manu on siellä sijalla 5. Tiukkaa on Barça, Bayer ja Leverkusen on siinä ihan takana, eli mahdollisuuksia on vielä kyllä nousta tuolta. Kiitoksia katselusta. Palaillaan seuraavan videon merkissä. Morjes!